Nyt on kanalinnun mehtuun toinen vuorokausi menneillään, eli syyskuun 12. päivä. Ja tulin kuuntelemaan vanhalle tutulle meton sointipaikalle, soipiko mehto. Ja kyllähän siinä oli useampiakin soimassa jo. Ja siihen hiippissä lopulta sitten niin mehto huomasi minut ja lopetti soimisen kesken kaiken. Ja minä olin joku 40 metrin päässä siitä. Ja aikani ootellessani jalat alkoi väsymään ja rupesin kyykkyyn, niin mehto huomasi minut, että olinkin niin lähellä jo. Ja mehto hyppäsi lentoon ja lenti ajoura yli. Ja siihen tarjosin 2 kertaa näillä Vihtavuoren mehtoloilla. Niinkin ironista kuin on, että mehtoloilla. Mutta kuitenkin niin tuo toisella paukulla tipahti ja täällä oli kuolleena. Ja aikkainen hyvän kokoinen mehto, niin kuin normaalistikin laulumehto on vanha mehto. Ja tässäpä tälle aamuun onkin tätä jahtia jo ihan onnistuneesti niin hyvästi, että hyvä lopettaa mehto. Tervetuloa taasen Korpimakasiinin pariin. No niin Jere, sulla alkoi kanalinnustus sitten aika mellevästi. Ammut laulumetson. Niin pääsin ampumaan silloin pari päivää avajaisten jälkeen niin heti niin laulusta meto, että se kyllä onnistui niin kuin pitääkin. Tai melkein niin kuin pitääkin. No nyt kerrot Jere, miten siihen lauluun, niin kuin metson lauluun mennään ja edetään? Siihen joutuu menemään ihan pimeän aikaan ja kuuntelemaan, että missäkään laulaapi. Ja siihen lähdetään hyppäämään siihen laululle. Silläkin on niin kuin rytmitetään se liike silloin, kun mehto hiiopi, niin silloin liikuttaa vain. Että muu aika ollaan hiljaa siinä. Joo, eli hyppäämisellä tarkoitat sitä pari askeleen liikkumista silloin. Joo, se hioo. Kyllä. Että kyllä. Sillä näkyy just siinä filmin loppuvaiheessa, että kun en malttanut loppuun asti hypätä siihen rauhassa, niin heti huomasi lintu sitten lopetti laulamisen. Kyllä, että se on tarkka laji, että kaikista ei välttämättä siihen niin kuin ekakertalaisista edes ole. No joo, ei ole varmastikaan, että itsekin niin monta mehtoa on karkuttanut laulusta, että en edes tiedäkään. Mihin aikaan vuodesta tämä on niin kuin parhaimmillaan tämä metson laulun pyytäminen? Itse olen huomannut ainakin, että se on ihan se alkukausi. Että periaatteessa kun lehti tippuu puusta, niin sen jälkeen ei laula enää. Kyllä.
Pete, kanalinnustohan on myös kiväärilaji. Joo, kiväärilaji ja meillä oli Jeren kanssa molemmilla 308, pikkusen erilaiset 308 ja päätettiin, että tuunataanpas vähän uutteen uskoon niitä 308 ja lintupyssyjä ja mä vein sitten hyvissä ajoin kesällä jo sitten olkkoisella aseen tuunattavaksi ja saadaan komia luotiase sitten syksyksi käyttöön. Jukka, jälleen. Moro. Miten haulikko? Haulikko pelittää hyvin, kyllä me ruvetaan vääntää kaupat siitä. Mutta nyt sattuu favoriitti mulla 308 kanssa. No niin. Lipsahti aseet tuli puhistamassa, niin lipsahti perähalaki. Mitä tehdään tämän kanssa? Tää siihen löytyis kyllä paljon istuvampikin juttu, kun se kuitenkin sulla on vissiin kiikarimallit. Et oo tähtäimiä näköjään oo käytellyt, niin löytyisi siihen kuule ihan tuliteriä tukkia ja ominaisuudet lisää, jos nimittäin sitä norjalaista KKC-tukkia. Ootko nähnyt? Joo, esittely on ja muuta, mutta näytäksi. Tuossa se on lyöty kiväärin valmiiksi kiinni. Siinä on se ruskia väri vaihtoehto on siinä esillä. Sitten sitä löytyy tuosta se mustakin versio, niin siinä on, kunnes siinä on säädettävä poskipakka ja vetopittuus säätyy, perälevyä voi nostaa laskia. Oikeastaan he saa niin kuin mitoitettua justiinsa suuri. Ja sen saapi sitten tuohon. Joo, tämä on semmoinen malli, että tuohon pitää tuon sepän se asettaa. Siinä pari viikkoa menneen, niin se petataan siihen samalla, mutta se ei vaikuta hintaan. Se on sama hintainen kuin noin varastotukikin. Otin kiikarin poikkeen. Joo. Aivan onneton oli tuo kiikari tuossa päällä, niin pitäisi saada vähän valovoimaa ja mitä sulla olisi tuohon putkeksi tarjolla. Semmoista joka paikan höylä kiikaria. Joo, olisi vähän linnunmehto tai hirviömehto, vähän niin kuin joka sorttia. No jos se pitää yksi kiikari olla, niin se olisi melkein mulla olisi tuossa semmoinen sopiva leika. Mäpä näytän sulle semmoista. Joo. Siinä olisi semmoinen 1,5 leika 4/2 etupäällä. Sillä kyllä pitäisi pärjätä vähän joka pyynnissä. 4/2 on siinä, joo. Ja 30 on tuo runkoputki. Että sikäli nämä jalat ei vissi. Ne ei passa, niin vaihdetaan noin varnen jalat siihen sitten. Joo. Oho. Joka on kirkasta. Se on makia putki. Siinä kun se on ihan tuli uusi vehe, niin siinä on myös se valaistu tähtäinkuvia, mutta siellä ei ole vielä batteria paikalla. Tämä on valaistu aivan. Joo, se on helppo hallita siitä se. Suujarru käynyt mielessä, mutta samaa se on laittava vaimen. Joo, ilman muuta, niin mitä siellä se tulisi kuntoon. Laitetaan nokalle. No siihen laitettais kuule semmonen osuma 170 vaimen, niin ootko nähnyt ne? Semmosen ja tuon näköinen putki. Joo. Oho, eipä kyllä painot paljon mitään. Ei, se on alta 400 grammaa ja 7,5 senttiä jatkaa piippua. Siinä ei painotus juuri muutu ja yleensä on tehty tästäkin kärsii ottaa kyllä, niin jos me jättäis se tosta poikki, joo, niin silloin se aseen koko mitta ei muutu ollenkaan, niin painotus säilyy samana ja rekyyli poistuu ja ainakin se sitten korville tuleva pauke vähenee. Lentoääni toki jää kaikilla vaimentimilla olemaan, mutta niin kyllä. Siihen tullaan sitten kierteet sitten sen jälkeen. Joo, 14.1 kierteellä se olisi niin kuin järkevä siihen laittaa. Joo, siinähän ne menee kaikki kuule samaan konkurssiin, sanottaanko näin. Niin. Otaanko siihen pyssy laitettavaksi? Minä haluan ottaa, tehdään tuosta papereita, eli lyödään se musta koko se tukki. Kyllä. Leika päälle varnen jalolla. Joo. Ja sitten osuma vaimennin päähän. Niin. No niin. Minä luulen, että sen siinä 2 viikon seutuun niin homma on valmista. Niin. No niin, no sittenhän se kerkii. Tuletko sinä sen hakkeen vai lähetellään? Minä vaan tulla hakemaan. Tarkoitan, että sitten otan vaikka paukkua samalla. Niin. No niin. Se ei sitten vielä testata vaan. Minä jätän tämän samoin sulle. Minä otan lapun täällä. Joo. Peteen kiväärikalusto uskoakseni on varmasti kunnossa. Mutta entäs Jere sulla? Mulla on GRS:n tukki nytten kiväärissä ja sitten on leikan kiikari. Ja siinä niin kun tuli opittuun kantapään kautta se homma, että niin kun kannattaa tälleen niin kun
hiljaisimman mehtuajan alla niin tuo laitatta kivääri. Että mulla kävi silläkin, että en meinannut millään löytää laitatuspaikkaa sille kiväärille, mutta sitten raja-asseesta löytyy paikka ja siellä laittavat sen GRS-tukin siihen. Joo, eli talvella kannattaa sille niin paljon ruuhkaa. Kyllä. Joo. Että se näyttää olevan, että kaikki vievät sitten pikkusen ennen mehtuuta niin pyssyt sinne laitotettavaksi, niin siellä on niin kiirettä. Että... No niin varmaan. Kyllä. Arvioitko mikä valmistusaika vai? Tällä hetkellä varmaan semmoinen parisen viikko. Joo. Eiköhän se siihen saa. Hyvä homma, niin kerkii ja mehtuu. Joo. Kyllä, me saa. Suunnilleen semmoisella aikataululla saa. Joo. Tehty. Hyvä juttu, vaan oo yhteydessä. Selvä. Minä hyvä. Soittelen. Puhelinnumero on tossa. Niin... Joo, kiitos. Selvä, kiitos. No hei. No hei. Onko teillä minkälaista niin kuin koiraa tässä metsästyksessä? Ei ole. Kanalintupuolelle ei ole itsellä minkäännäköistä koiraa. Että ihan siinä on suurin syy se, että minkä takia mä tykkään niin kuin kyttäämällä metätä. Että niin kuin silloin tiettävi, että kun tippuu, niin se ainakin poikkeuksetta löytyy yleensä puun alla olemasta. Joo. Entäs Pete? Ei, mulla ei ole kanssa itsellä käytössä koiraa. Jonkun kerran pääsee syksyssä aina kavereiden koirilla mettämään, mutta itsellä ei ole käytössä koiraa. Ja itsekin tulee aika lailla kyttäämällä metästytty. Jonkun verran kävelee sitten syksyllä ihan pomppulintua, mutta aika vähän siksi on jäänyt viime aikoina sekin. No niin, nyt tuli pomusta komia pyy. Pyrähti tämmöstä aika sakkaista kuusikosta lenttoa ja vähän vaikutti, että olisi laskeutunut oksalle ja lähdin sitten seuraamaan ja laittoin kameratkin päälle. Mut se ei ollutkaan lentänyt kauas, se pyrähti sitten ihan tosta alle 15 metristä. Lentto tosi sakkea on tämä mehtä ja sitten semmonen nopea heittolaukka sinne päin. Ei yhtään hajua, että mahtokohan sattua. Lähin onneksi kuitenkin kahtomaan, että mitenköhän mahto käydä, kun hävisi näkyvistä. Täällähän se pyy retkutti täysin hengetellä. Että ihan hyvä laukkas tuommoiseksi heittolaukkaaksi. Nehän ne yleensä parhaita onkin sitten. Kävelyreissu alkaa vähän tuottaa jo tulostakin. Pyyssähän on loistava liha. Näitä vaan lisää. Niin, nyt rupesi tapahtumaan. Tässä oli kyllä vähän matkaa, paljon tilanteita. Oli ensin hyppäsi mehtolentoon. Viistä tihaalikolla, vaan en ampunut. Oli sellainen nippanappa matka, että ja niin huolosti vilahteli siellä, että jätin ampumatta. Ja siitä kävelin 200-300 metriä eteenpäin, niin kaksi koppelta hyppäsi lentoon. Ja toista ammui. En tiedä, sattukohan siihen lähtöön, kun kuulin, että se asettui heti puuhun. Ja lähdin varovasti kävelemään siihen, niin sehän hyppäsi hyvältä matkaa alle 20. Ihan mukavan kokoinen akkalintu valitettavasti, mutta kärsii sitä pienessä määrin verottaa sitten akkalintuihin kyllä. Mutta näitä näkyy tässä nyt olevan ihan mukavasti. Ei, reissua jatku yhtään pöyhemmin. Jatketaan vielä vähän matkaa. Onko Jukka paikalla? Oh. Päivää. No päivää. Moro. Kainuun miehiä. Moro. Sulla oli kuulemma pyssyvala. On. Se kuule tuossa. Just sain kiikari asennettua. No niin. Se on oho. Muuta kuin pitää ja päästää. On uusi tukki ja vaimenni ja kiikari ja jalat. Se nyt kyllä pesi silmänsä kummasti. Oho, onpas muuttunut kyllä pyssy. Ei usko samaksi ennen. Kyllä vaan. No niin. Se on hieno peli. Mä tuosta pistin suunnilleen noita asetuksia, mutta kun menet sitten ratalle, niin saat säillä itse noin poskipakat ynnä muut. Joo.
Tuosta löytyy toi hiinalenkki irti tuosta, niin tämä passaa tuohon poskipakkaan. Aha. Saat sillä säätää sen kohdalle ja samoin kuin tuon perälevy. Jos se tuntuu pitkältä, otat sieltä palikoita pois ja sitten tuota... Niin, jos se on lyhkäinen, niin lisätään niitä palikoita ja ylös alaskin se säätyy siitä. No niin, onpas kätevä keksintä. On, se on aina mukana, niin ei unohdu pois säätöalueita. Kyllä, kyllä. Sitten ei muuta kuin radalle testaamaan, jeppe. Hei, no, miten tota paukkua sitten pitää olla aika tolokusti? No niin, muilla vähän aikaa ammuskella. Joo. Täällä tuli sitten tämmönen. Siellä on pyssy. Arkko tuopilla. Joo, laitetaan sen sinne. Ja siinä on nyt kiikarijalakojen laatikko myös. Pitäisikö meidän ottaa taloudellisia hyödykkeitä tästä sinulle kahtaa? Kyllähän se fiksu tapa on niin, mutta kun mennään kassan kautta. Taulut joo. Taulut mukaan. Pimmellä teerisuolle kävin kattelemassa tota pimiällä ihan kiertelin muutamia kankkaita ja katsoin, että olisiko ollut metso laulamassa, mutta ei ollut metsohavaintoja tänä aamuna. Sitten tuli juoma termarikahvit tähän suolle ja tässä alkoi nyt heti jo pimiällä tapahtumaan. Siinä kävi yksi riekkoparvi kävi tuota päkättelemässä vähän aikaa. Täällä on riekko rauhoitettu, niin ne sai päkätellä ihan rauhassa. Ja sitten tuli aika hämärissä tuohon yksi teerikukko maahan suhisemaan 100 metrin päähän tuohon ihan metäreunna. Ja no se suhista rauhassa. Tästä olisi joutunut puurunkkoa pitkin. Tai puurunkkoa vasta ottamaan tukkeja ampumaan. Että annoinpa sen suhista siinä rauhassa. Sitten tuli tuohon suoraan reunaan istumaan yksi teerikukko kanssa männykäkkärän latvaa. Ja en tiedä havahtiko minut vai mitä havahti, mutta oli hetken vaan ja lähti pois. Sitten se tuosta suoraan reunassa oleva teerikukko potkasi kans taipaleelle. Nyt se kukertelee tuossa 300 metrin päässä kuusen latvassa. Mutta antaa niiden kukerilla. Me vähän odotellut, että jos pääsisi vaan haulikko paikalle. Tai sitten noihin reunapetäjiin kopaasemaan, että jos haulikkomatkalta pääsisi tästä keskeltä suota tai sitten tuossa laitapuut olisi ihan mukavalla matkalla, että jos niihin tulisi, ne tykkää monesti noissa istua. Niin. Ootellaan, ei mitään hätää, aletaan kuppi kuumaan. No niin, sitä tilannetta ei tarvinnut kauan odotella. Tuli tuota suoraan tuota kohti kukkoteeriä. Oli niin nätisti tulossa tuo
ilmeisesti laskuaikkeessa oli. Ja mut havahti minut sitten, sen verran aukkela on tässä, että otti vähän semmoset pakolaukat ja piru hurrati sitten komiasti pari kertaa haulikolla ohi siitä. Matka oli kyllä vähän nippanappa tossa, mutta oli sen verran tuurin tynkkä, niin se vielä pyörähti ja asettui tuohon reunapetäjiin. Magimoille on matkaa joku 100 metriä noin puihin. Me ei valitettavasti voinut sitä kuvata, se oli sen verran tuossa maassa heinikko, tai ei sitten me sanonut kamerataa kunnolla, mutta mukavasti ekaa paukulla muljahti alas tuolta. Ihan hyvä osuma oli, komia kukkoteeri tuli sitten kuitenkin saalleksi tässä. Kyllä se vai maltti oli valttia tänä aamuna, että maltto ottaa hyvälle paikalle, niin tulihan se. Pienten ohilaakkoisten saattelemaan. Sitä se on. Otellaan vielä vähän aikaa ja juuan toinen kuppi kuumaa. No niin. Kivärillä ampulusta teeristä kerkisin mennä vain 15 minuuttia. Ja aurinko rupesi nousemaan, niin joka puolelta rupesi kuulua mahdoton teerien pulupattelu. Ja sitten sattui onneksi sivusilmällä. Joku vilahti silmässäni, niin tuolta vähän selän takkaa, niin teeri kukko oli tulossa suulle ja sehän asettui melkein pään päälle. Oli niin lähellä, että piti antaa jatkaa matkoa sen tuosta vähän. Toisella paukulla tipaati. Eka pakku osuu, mutta toisella paukulla vasta tipaati sitten. Ihan komian näköinen aamu ja kyllähän nyt alkoi tulla saalista sitten. Että ei huono aamu ollenkaan. Vieläköhän malttaisi yhden kupin kahvia juu. No niin. Aamu alkaa olla pulukassa ja teeriä on näkynyt ja tuossa kävi vielä istumassa lintuja, mutta nyt on jo pari teertä repussa, niin eiköhän tämä jo saa olla komia aamu kaikin puolin ja teeren pulinata kuuluu kyllä monessa paikkaa. Oli kyllä kelisuhteen viimeisen päälle kyllä oikein mukava. Nyt tullut taas lämmin päivä, että saattaa olla, että jääpi kävely kokonaan tänne päivälle käymättä. Hirvikärpästä on vielä päivällä niin paljon, vaikka pikkuinen yöpakkanen on nyt ollutkin, mutta toisena päivänä aamusta uudestaan sitten. Soittelit, että olisi ase valmiina. Joo, se on nyt laitettu. Joo. Minkä näköinen siitä tulee? Tuossahan se on. Mikä tästä? Tuossa on vanha kiikari. Joo, tuossa. Ja. Raudat on nyt sovitettu tähän GRS:n tukkiin. Ne on massapedattu. Ja
Rauvat on lasikuulla puhallettu ja mustattu uudestaan. Sillä saattiin tuommoinen mattamainen siisti pinta siihen. Joo. Ja kiikari on kiikari on asennettu ja kollimaattorilla katsottu, esikohistettu. Joo, ja jalat oli ne. Tuossa on varnen, ne mitkä oli ne varnen varnen teräsjalat. Joo. Sehän on muuttunut muotoonsa huomattavasti. Joo, kyllähän sitä ihan erinäköinen tulee, kun päivittää tukkia ja käyttää mustaus auttaessa, niin kyllähän se melko kulahtanneessa kunnossa jo oli. Kyllä, se on totta. Joo, ei mitään. Laitetta pyssy pussiin, niin Passee kokkeena. Kyllä. Ratahommia kohistelemaan lopullisesti. Mikä näin. Hyvä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Moi moi. Toh, moi. Nyt ollaan Nurmeksen puolella, niin Teeriä tultiin kyttämään ihan hämärissä ja nyt ei auta mitään muuta kuin odotella, että valostuupi. Ja vasemmalla puolella meillä on tuossa jonkun kokoinen suo ja tuossa on oikealle jätetty niin tuo siemenpuiksen mäntyjä, johon yleistään tulevat teeret, kun alkaa valostumaan ja lentely alkaa. Että sitä odotellessa tässä vaan. Joo, siinä on nyt tuo kivärillä on teeri ja aika ylävoittoisesti on sattunut, että kaulaa osunut. Ei tässä auta muuta kuin uudelleen lähteä kahtelemaan tuota.
tuossa niin yllättäen pääsi tulemaan kaksi teertä. Toisen pääsi haulikolla tiputtamaan ja toinen jäi tuonne puun käkkärän latvaan. Niin akkateeri oli, joka jäi tuonne puun käkkärään, niin päätin kokeilla sitten, mitenkä paketti toimii ja on kohdallaan pysynyt. Ja tarkoitus ainakin oli kaulan tyyppeä ampua. Että kohta nähdään, että onko kuulla siellä, minne on tarkoitus ollut laittaa. Että onko kohdallaan pysy. Näyttää olevan kohdallaan ase ihan, että siinä on kaulalla reikä, mihinkä oli tähtäyspistekin ampumaan hetkellä. Ja matka on semmonen vähän rapiat 100 metriä. Tämä aamupa alkaa tässä olemaan pikkuhiljaa ja otetaan teeristä suolet pois ja lähdetään kotiin ja odottelemaan uusia aamuja tuossa. Kivääri ammunta, niin kun ajatellaan sitä, että tämä on semmoista välineurheilua, niin onko se ihan oikeasti niin kuin näistä välineistä kiinni? Paljon vaikuttaa välineet siihen, miten pyssy käyttäytyy, mutta niin kuin erittäin paljon joutuu harjoittelemaan raalla, että se alkaa tutuksi tulemaan se ase ja kaikki niin kuin käyttäytymiset ja laukaiset ja kaikki tulemaan selkäytimeen niin sanotusti. Joo. Nyt tässä on 308 saanut uuden tukin ja uuden kiikarin. Ja kiikarina meillä on Leikan 2.4 kautta 16 kertaa 56 linssi. Ja tässä on semmoisia ominaisuuksia tuttuun tyyliin parallaksisäätö, joka sijaitsee vasemmalla puolen. Sitten on portaaton yö- ja päivä valopiste tässä kiikarissa. Ja nimenomaan piste, että ei ole koko valaisturistikko. Ja tässä on kaksi säättöä, että päiväasentoon saapi eri valon siihen ja yöasentoon saapi pikkusen himmeemmän. Tukkina meillä on Lapua Nordicsin tuoma GRS-tukki, joka on läpi värjättyä laminaattia. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että jos esimerkiksi jostain syystä ei käy pistoolikahva, joka tässä on, niin kätteen kunnolla, niin sen vaikka hiiopi, niin väri ei muutu miksikään. Pysyy ihan samana. Ja tosiaankin tässä on pistoolikahva, joka oman kätteen asettuu erittäin hyvin ja siinä oli tietty kaltevuus tukkiin nähen, että se kallistaa kättä paremmin tuohon liipasin kaarelle. Ja sitten tässä on sääjettävät poskipakka, joka tapahtuu hyvin yksinkertaisesti pikasääjölle, joka ei ole portaaton. Tässä on hammastettu tuo säätömahdollisuus, niin kuin perälläkin on. Ihan sama homma tässä. Näin. Ja lintupaukuksi oli tarkoitus kokeilla näitä 8-grammaisia Lapuan täyspaippoja. Osumapisteet näytti olevan liikaa vasemmalla, eli joudutaan ottamaan oikealle suurin piirtein joku 6 napsua.
Tässä oli alkuun niin kaksi ensimmäistä laukkausta, jotka vetivät liikkaa vasemmalle. Ja pienellä oikealle säijöllä, niin suurin piirtein alkaa käymään ihan niin kuin suhkot hyvästi. Ja matka ei ole kuin 75 metriä, eli nyt joudutaan pitemmälle matkalle jollain välin, kun aletaan linttua mehtämään, niin ottamaan kohistuksen. No niin, ratahommissa erittäin tärkeä kuulonsuojaus, nytkin varsinkin kojusta ammuttaa, niin korvi helähtää aika komiasti. Me ollaan Jeren kanssa käytetty nyt MSA Sordinin semmoista mallia kuin Supreme Pro X kuulevaa kuulosuojainta ja vaimentaa todella hyvästi sitten nuo laukaukset ja vahvistaa sitten taas muut äänet, eli pystyy puhumaan ihan normaalisti. Tässä on erikoisuuksia näissä suojaimissa on se, että täällä on liitoskappale, esimerkiksi radiopuhelimen voi kytkeä tähän ja sitten erittäin näppärä on täällä tämä LED-valo, mikä saadaan kytkettyä päälle. Esimerkiksi pimeässä vaikka kytiskojulta kun lähettää, niin ei tarvi erillistä lamppua, vaan tuo LED-valon turvi pääsee sitten pimiässä poikkiin kulkeen. Tämä kapistus ei kuulu sitten tähän pakettiin, vaan tämä on sitten meidän kamerakäyttöön oleva teline. Suojaimet vaatii sitten kaksi kappaletta AAA-paristoja. Mulla on myös päälle laitettu Leikan Magnus 1,5-10. On suurennusaste ja 4/2 etulinssi. Tässä myös on valopiste, eli löytyy myös yökäytölle ja päiväkäytölle oma asento. Ja tässä myös on sitten keinukytkimellä plussa ja miinusta valokirkkauteen molempiin päivä- ja yökäyttöön. Molempiin sekä Jeren että minun 308 on laitettu sitten Warnen korkeat jalat. Halusin äänenvaimentimen, eli täällä on osumavaimenni, löytyi nokkaan. Ja minun 308 on sitten KKC-tukki. Tämäkin on myös läpivärjätty laminaatti. Tosi mukava pistolikahva, se käy kättä hyvin, siinä on myös mukava kallistus. Poikkeuksena on sitten säätö, eli peränsäätö tapahtuu tämmöisillä paloilla. Otetaan joko paloja pois tai laitetaan paloja lisää, riippuu minkälaisen, mitä haluaa perälle. Ja sitten poskipakaan pystyy säädetään tämmöisellä työkalulla tästä näitä kuusiokulma-avaimia aukastaa ja siirretään. Nyt en rupea tätä säätelemään, koska tämä on nyt säädetty mulle sopivaksi. No niin, mulla on kanssa sama homma ees, eli peruskohistus 75 metriä on alkamassa. Leikan Magnusta ollaan testattu aamu- ja iltahämärissä, eli valovoimaisuus on aivan äärimmäisen hyvä. Eli tässä kun on 30 mm runkoputki, niin valonläpäisy on sitten sen mukainen ja paljas silmä ei taha erottaa aamuhämärissä esimerkiksi, mutta katsoo leikan läpi, niin avot rupeaa näkymään. No niin, eli aloitetaan peruskohistus. Patruna on mullakin 8 gramman lapualainen, matka 75 metriä. No niin, pojat. Kivääriosasto on aika hyvässä kunnossa. Mites tuo haulikkopuoli? Millä paukulla ja kertokaa vähän siitä. Minä käytin itse niin 3,5 milli ukkomehtoa ja puolisippeita. Elikkä se on niinku todettu, sä oot sillä ampunut kuviot ja jutut. Joo, kyllä. Joo, ne tuli testattu ihan ja ne kävi parhaiten minun haulikkoon. No niin, hyvä. Entäs Pete? No joo, mä testasin useampaakin paukkua ja useita suppareita. Niin monesti tuolla ihan tiheässä metässä niin käytin Penelin omaa puolisuppeita ja sitten joskus oli Carsonin vähän tiukempaa supista ja paikalla. Paukkuna oli Miraken HV-keimiä ja sitten tuo ukkometsä. Että joo, eli vähän tilanteesta riippuu, maastosta riippuu, niin se vaihet supista. Kyllä, hyvin nopeasti saa supista ja vaihdettua ja sitten tosissaan, että ollaanko mettoa metästämässä vai teeritä pompusta tai kytistämässä. Että vähän vaihteli aina sen mukaan sitten. Kyllä. Mahtavaa! Tutustu ja tule! korpikorsu.fi. Loistavaa. Lintuahan näytti täällä Kainuussa olevan aika hyvin. Joo, lintua löytyi kyllä paikotelle ihan runsaastikin. Ja sitä tässä seuran alueella itse saimme tästä löytyi kiitettävästi sitten vielä valtion matkan vielä ympärillä. Eli siellähän meillä on sinulla ja minullakin lupaamme tästä sitten, että alueet on isot meillä. Että vaihtaa vähän selkosta, niin aina sitä lintua löytyy, kun jaksaa kävellä. Kyllä, ihan itsestä kiinni, miten niitä löytää. Kyllä.
Ja monestihan täällä Kainuussa päästään myös lumilla metsästämään, kun meille tulee tuo talvi aika nopeasti syksyllä. Joo, se oli tänä vuonnakin, niin, tai viime kaudellahan päästiin tosissaan ihan lumen tultua maahan, niin päästiin vielä kanalinnun pyyntiin. Että se on ihan mukava lisä näillä korkeuksilla. Hei, huomenta jälleen. Mutta Kainuussa tullut lumimaahan joku 5 senttiä lunta. Pakkasta on joku 6 astetta. Onhan lokakuun 21. päivä. Nyt ei enää hirveästi suolamaahan ole liikennettä. Siksi tulin niin nyt tämmöiselle vanhalle hakkiolle, missä on jätetty koivupuskia pystyyn. Ja sitten tuossa petäjikköä tuolla reunalla. Niin katsellaan, tulisiko tänne tänä aamuna lintuja. Tässä nyt tuskin haulikolla hirveästi pääsee mätkimään, jos ei tuuria ole matkassa, mutta sitten kiväärihommiksen tämä nyt olettaisiin menevän sitten. Katsellaan, tuleeko teeriä. Tai hyvällä turilla vaikka mehtä tänne reunapuolelle. Just oli lähes vaihtamaan paikkaa pikkusen, niin kukkoteeri tuli tuohon viereen istumaan. Matka ei ollut kuin 100 metriä. Otin keskelle, taisi mennä pikkusen yli. Otinpa sitten tuohon ihan alareunan teertä, niin sittenhän se muljahti alas. Tämmöstä sattuu. Nyt me varsinkin aamuhämärissä niin huomaa tämän valopisteen tärkeyden kyllä tässä kiikarissa. Pelkällä mustalla ristikolla, niin aamuhämärissä olisi kyllä vaikea saada se osumakohta kunnolliseksi, mutta kun valopiste, niin näkee kyllä tarkkaan, mihinkä se haluaa sen kuulan tiputtaa. Mutta nyt kokeillaan sitä paikanvaihtoa uudestaan. Pikkusen siirryn tästä 50 metriä vielä sivumassa, niin näkee tätä hakkiota pikkusen paremmin vielä. Niin, nyt on vähän parempi paikka tästä nähdä. Tämä hakkii paljon paremmin nytten. Ihan tässä tähän ottelemaan, tuleeko tähän lisää vielä teeriä. Tiedän, vaikka mehtä nousisi vielä puuhun. Pääsin heti tuossa argonosaikkaan lentelemään teeriä. Tässä on nytkin tällä hetkellä näköisellä on tuolla
200-300 metrin päässä on teeri ja istuu petäjällä tuossa. Vanhan on sen verran tuolla etelä, että odotellaan parempaa paikkaa edelleen. Mukavasti rupesivat kyllä lentämään. Tuohon lähimpään petäjän matkaan ei ole kuin 70-80 metriä, niin kynnyspää tuolta sai tiputettua. Nyt rupesi lentämään näköjään teeriä aika hyvästi tuossa. Asettu tuohon selän taakse parisataa metriä matkaa, niin pari teeriä. No niin, 308 oli tehnyt nätin reijän keskeltä, mennyt läpi ja pikkunen. Aha. Keskeltä mennyt ja selästä tullut nätti reikä läpi. Että lapu on 8-grammonen, tekee ihan nätti reikä, ei ole repässyt yhtään. Hyvin säilyy lihat teerissä. Nyt tätä alkaa joutua jo poikke. Varmaan tulisi vielä lintuja äsken, että se ootella. Ihan tässä on pari teertä tullut, niin antaa olla tältä aamua. Tässähän on Pete nämä päättäjät monena talvena meinannut, että saataisiin myös tammikuussa muutama viikko kanalinnusta mustaa lintua. Niin joo. Eikö se olisi niin kuin tosi hyvä? Se olisi kyllä erittäin mielenkiintoista. Tuskin verottaa hirveästi lintukantaa, erittäin haastava pyyntimuoto ja olisi erittäin tervetullut. Täällä ainakin kanalintukanta kyllä minun mielestä kestäisi talvipyyntiäkin jonkun viikon. En tiedä minkälaisia aikoina on suunnitellut tänne, mutta olisi erittäin tervetullut. Ja onhan se ihan mahtava, kun pistää sukset jalkaan ja lähtee. Se on ihan eri fiilis kuin tuossa niin kuin sulamaan aikaan. On, ja sitten se, kuka talvella teeren saa ammuttua, niin voi sanoa, että on pyyntimiehiä. No, aivan. Erittäin haastava pyyntimuoto. Erittäin toivottavasti onnistuu. Kaikkihan onnistuu aina tosi hienosti. Mutta välillä sattuu aika mokia. Kerrotaan nyt jätkät jokainen vähän semmoinen pikku moka hyvin lyhyesti. Mä voin aloittaa. Hyvä ystäväni Sakari Kuosmanen pari vuotta sitten tuli tänne metsälle. Mä olin metsästyksen johtaja ja mentiin tuonne aamusuolle kyttäämään. Ja sanoi sitten Sakari, että haulikon lataus. Sakari, että hei, kato, mulla ei ole haulikko mukana. Mä että mitä? No, sinä olet metsästyksen johtaja. Sun olisi pitänyt ottaa se minun hauli. Mä että selvä. Kyllä muuten pikkusen kenttä. Ja teeriä lenti tietysti ihan kyllä. Joo, tietysti. Kyllä. Entäs Petel? No joo, täytyy myöntää, että on sitä itsekin tullut vähän tupeksittua. Kerran oltiin kavereiden kanssa vähän teerimetälle lähdössä siinä ja sen verran rivakka tuli sitten se ajoneuvon nouse komento, että sitten teerisuon reuna kun tultiin sinne ja hyppäsi autosta ulos, niin huomasi, että roksit jalassa. mutta onneksi oli pakkas aamu ja kesti vielä roksessa kävellä suo. Että oliko sinä niiden passissa? Roksessa oltiin passissa, kyllä, kyllä. Oli erroinen aika, varmaan palautunut vähän varpaat. Entäs Jerelle? No mulla on käynyt parhaimmillaan silleen, että kun oikein hyvää usvaa aamua on ollut suolla. Ja kuvat on viritellyt puuhun ja samaan puuhun tulee teeri, niin on kuvaa ampunut ihan. Mutta voin myöntää sen, että väärää on. Tipahtiko? Tipahti. Joo, että ei pysynyt puussa enää. Ja illalla harsit sen reiästä. Kyllä. Hienoa. Jere saa ammuttua tuon laulumetta.
Entäs Pete, miten sulla kävi? Kyllä minä siinä asiassa jäin huonommaksi nyt tällä kertaa, että kyllä kävin monena aamuna pimeällä kokkelemassa ja kuulikin laulumeton kyllä, mutta saamati se jäi. Loppukausi sitten vähän petras tilanne, että pääsi lopulla kuitenkin kopsauttaa sen komian kukon. No niin, nyt on kävellyt joku 4 kilometriä näitä suojakankkareuna ja lumi sai ylttyä, mutta ei linnun pomppua. On kyllä kumma homma, on niin hyvän näköistä seutua, että pitää olla kyllä koko ajan sormi varmistimilla, on kyllä makian näköistä maasta kävellä, mutta ei se mitään. Mukava on kulukkeen, vaikka lintuja näykkää. On se taivahan ihme, jos ei yhtä lintuhavaintoa tuu tällä reissulla. Kyllä on, maastot on niin mukavia, että kuppi kuumaa välillä ja jatkamme hetken kuluttua taivallusta. Kyllä se siitä. Lintuja kävelemässä, niin multalat ja mehto karkkuu ja lähdin seuraamaan sitten lentosuunta, kun kuulin, että se asettui puuhun. Ja äsken huomasin, se on tuossa latvassa. Matkaa joku vähän reilu 100 metriä. Tää kattoo, pääsemme ampumaan. Nyt pitää hiipiä tosi varovasti. Mehto oli niin lähellä tuossa nyppylän takana, että en uskaltanut enää ruveta kameran kanssa hirveästi kikkailemaan. Teeriä lenti ohi, niin mehto levitti pyrstössä vielä, rupesi vähän kukkoilemaan ja soitimelle tuossa. Oi hyvä nää, kalipas tilanne, pitää lähteä katsomaan. Hyvin osu. Olihan tilanne. Voi hyvänä. Komia mehto. Saalina matkaa ei tosissaan ollut kuin... Mitähän minä arvioisin? Alle 100 metriä. Tämä tosissaan lähti tuosta taimikolta äsken lenttoon ja minä kuulin, kun se asettui puuhun. Ja tulin tuohon taimikon reunaan, niin huomasin, että istuu tuolla kauempana latvassa. Ja... Sitten huomasin, että tämän nyppylän suojassa pääsee. Hipimään lähemmäs ja sitten kun nousin tuohon nyppylän reunalle, huomasin, että juutas, että on niin tosi lähellä. Ja aika hauska oli vielä sitten kun teeriä lenti siitä vierestä. Tämä rupesi vähän levottomaksi, niin minä säikä heittää tämä potkassu siitä lentoa, vaan ei, kun pyrstössä levitti. Rupesi vähän teerille vissiin kukkoilematta, nämä on hänen maita, mutta oli aika hauskan näköinen seurata tämä touhuja. Nyt hänen aikansa on vaan koittanut ja pääsi tiputtaa kiväärillä oikein metan, mikä on aika harvinaista herkkua. Asehan on tuttu jaatalo vielä. Mulla on hylsykin pesässä, eli 308 ja mulla oli 8-grammanen normaali liukas lapuolainen siinä. Olipahan tilanne. Nyt on aika vissiin tehdä tulet ja eiköhän tämä päivä ole tässä.
No niin, sinnepä oli tämänkertainen korvimakasiini. Eiköhän me lähdetä pujat savusaunaan. Se tulee tarpeessa, minä haisin nimittäin niin pahalle. No niin. Teet kyllä. Ja hei. No. Te ette huomannutkaan, mulla on meille tässä huvet. Ei muuta kuin tosta pyyhkeet mukaan ja ei kun saunaan. Kyllä. Terve.